Täällä päiväkodissa sovellamme valtakunnallista varhaiskasvatussuunnitelmaa, jossa ilmastotyö on myös merkittävästi esillä. Meillä se tarkoittaa viikoittaisia retkiä lähiluontoon. Myönteisten luontokokemusten kautta se lasten suhde luontoon lähenee ja sitä kautta myös se luonnonsuojelu tulee lähemmäksi ja tietoisemmaksi lapsille, että kuinka tärkeää se on. Meillä on hippusta metässä ja sitten meillä on aina täällä välillä tekemässä kaikkea kivoja leikkejä ja semmoista. Luonnossa on parasta etsiä eläimiä. Luonnossa parasta on muodollisuus. Meillä ympäristöpedagogiikan ytimessä on ajatus siitä, kuinka se ilmastotyö on jo pienenä opittu elämäntapa. Kasvatuksen lähtökohtana on helpot ja yksinkertaiset arjen valinnat ja myös se, että yhteistyöllä saadaan näkyviä muutoksia aikaan. On ollut hienoa huomata, kuinka lapset omaksuu uusia asioita hyvinkin nopeasti ja nämä uudet asiat siirtyy sitten heidän mukana sinne perheisiin ja perheiden rutiineiksi. Laittaa valotkin, kun lähtee jostain. Kierrätys on semmoista, että siinä vähän niin kuin kierrätetään roskia ja käytetään niitä sitten uudestaan.